on lähin lintu. Kolppien takaa tuossa vasemman puolen se hyypän oikealla puolella. Se vetää nyt siitä pikkusen oikealla. Niin, eikä, kun se vetää, kun toi vetää maahan. Se on pari kertaa tehnyt sille, että se menee ihan pieni. Enää ollenkaan. Ei se nyt ole samalla, kun sehän juoksi äsken 25. Vasemman puolen hyypä taitaa liippoinen. On hyvin saman väristä ruohoa kuin aroilla. Oi, oi, oi. No yhden mä näin. Yksi on paikallisena. Yksi on paikallisena. Okei, kaksi. Eikö Vasaheikin ollut tätä? Mitä se on mahdollista? Sä pommasi ennen kaikkea. Hello. No tossa. Tällaista kaunokaista näkee niin harvoin, että kannattaa käyttää jokainen minne. Näin kaukaa. Siellä se nyt kiinni. Samin päivitystä odotellaan. Lisää tulee. Sieltä on myöhemmin. Pidempi. Joo. Tuo, siellä yksi kevät, oli tämmösi poikkeuksellinen virtauksellinen, kun niitä ruotsia. Aina kun tulee poikkeuksellisia sääolee, pois vähän eri aikaa, niin tulee jotain yli. Joo,